Moikka! Mä oon Emmi ja mä oon lapsiperheiden hyvinvoinnin ammattilainen ja yrittäjä yrityksen Pikkuhetki takana. Pikkuhetki tuottaa lapsiperheille hyvinvointi- ja terveyspalveluita ympäri Satakuntaa ja vastaanotolla. Käynnit on kaikki tosi kokonaisvaltaisia. Perheen tilanne otetaan kokonaisuudessaan huomioon. Käynnit sisältää muun muassa vauvan tai pienen lapsen hierontaa ja saatte myös tarvittaessa tukea vanhemmuuteen, imetykseen tai pulloruokintaan, kiinteiden aloitukseen ja muihin tärkeisiin hetkiin vauvan arjen keskellä. Mun asiakkaita ovat kaikki vastasyntyneistä pikkulapsi-ikäisiin. Tavoitteena on lisätä perheen pienimpien hyvinvoinnin ja terveyden kautta koko perheen jaksamista lisää. Mikäli teillä on vauvalle vakuutus ja olette saanut lähetteen lääkäriltä sairaanhoitajan antamaan hoitoon, olette tervetulleita mun palveluiden piiriin myös. Parasta mun työssä on, kun vanhempi kertoo, miten hän on huomannut, että oma lapsi on rentoutunut hieronnan vaikutuksesta ja ollaan päästy auttamaan vauva-arjen haasteissa.